Kyllä, se on Mikko. Nyt vihdoin suomen kielellä. Terveisiä Ranska-Alpeilta. 1,5 vuotta sitten mä myin mun koko omaisuuden. Ostin asuntoauton, muutin siihen asuu. Lähin Eurooppaan surffaa, skeittaa, snoukkaa, tubettaa ja opiskelee ranskan kieltä. Edelliset melkein 200 videota mä oon tehnyt englanniksi, koska mä halusin kansainvälistä yleisöä. No, ihan kaunis ajatus. Tubettajat mielellään sanoo, että videoita ei tehdä näyttökertojen takia, mutta se on puhetta. Toki videoiden tekemisestä saa ja pitää nauttia, mutta tubettajat on esiintyjiä. Ja esiintyjä tarvii yleisön. Mikäli yleisö seuraa kiinnostuneena ja yleisö jopa kasvaa, se tuntuu esiintyjästä hyvältä ja palkitsevalta. Mutta mikäli yleisöä ei kiinnosta ja se peräti hupenee, niin se ei tunnu samalla tavalla hyvältä. Tällä kanavalla tilaajamäärä ei ole noussut 1,5 vuoteen ja näyttökerrat on laskenut tasaisesti, joten nyt on lupa kokeilla jotain uutta. Mä oon itse asiassa haaveillut tästä kielenvaihdoksesta salaa jo jonkin aikaa, koska aitous ja rehellisyys on mulle ja tälle kanavalle tosi tärkeitä arvoja. Ja oman äidinkielen käyttö, se avaa huomattavasti leveämmän kaistan mulle olla aito oma itteni ja tähän päälle. Omalla äidinkielellä voi puhua paljon vivahteikkaammin ja leikittelevämmin. Eilen tosiaan sain tämän ajatuksen, se tuli jättimäisenä inspiraation vyörynä, että hei, hitto, aletaan vetää suomeksi. Mutta toki mun sydän särkyy, koska osa ulkomaalaisista katsojista varmasti nyt jättää kanavan, mutta sydän surut on osa elämää. Ihmisten tiet kohtaa ja sitten ne taas erkanee. Se on ollut yksi ehkä valtavimmista aha-elämyksistä, joita mä oon joutunut sisäistää tämän reissun aikana. Mut hei, mä voisin höpötellä vaikka kuinka pitkään mun tunteista, ja se on muuten oleellinen osa tätä kanavaa, on aina ollut ja tulee aina olemaan. Mutta koska on nyt päädytty näin radikaaliin ratkaisuun, että on alettu puhua ihan kokonaan uutta ja vierasta kieltä, niin voi olla, että kanavalle löytää uusia katsojia, joten on paikallaan käydä ihan pikakelauksella läpi, että mitä tähän asti on tapahtunut. Mä haluan, että kaikki pääsee juonesta kärryille. Vuonna 2016 mä olin vastikään valmistautunut ammattikorkeakoulusta, mä olin päässyt mun unelmaduuniin, mulla oli hyviä ystäviä, paljon harrastuksia ja upea ihmissuhde. Ja mä olin ihan helvetin onneton. Joka päivä mä mietin, että miten mä voin siirtyä elämässä eteenpäin siihen seuraavaan vaiheeseen, ja se jokapäiväinen arki oli kidutusta. Kunnes mä paloin loppuun. Illalla mä itkin, että huomenna pitää mennä töihin. Aamulla mä itkin, tänään pitää mennä töihin. Ja kun mä pääsin sinne töihin, niin mä itkin, että voi mä oon töissä. Ja sit mä otin lomaa. Mä lähdin Lanzarottelle ja kokeilin elämäni ensimmäistä kertaa surffaamista, ja se räjäytti tajunnan. Mä päätin laittaa koko elämä uusiksi. Mulle oli onnekkaiden sattumusten kautta kertynyt jonkin verran omaisuutta, muun muassa lähes velaton iso asunto Helsingin Kalliosta, joten kämppä lihoiksi, kaikki sileeksi, myin kaiken, ostin asuntoauton ja lähin Eurooppaan. Tavoitteena surffaa, skeittaa, snoukkaa, tubettaa ja oppii vihdoin puhumaan ranskaa, jota mä oon opiskellut 12-vuotiaasta lähtien, eikä se vieläkään oikein taho sujuu. Toi ranskan kieli on ollut mun elämän ehkä isoin semmonen salakavalasti itsetuntoa nakertava epäonnistuminen. Mä ajattelin, että Ranskaan muuttaminen hoitaa sen asian vihdoin kuntoon. Ja sit kun se on hallussa, niin miksei jatkais vaikka muiden kielien kanssa, mutta ei mennä nyt asioiden edellä. Kesällä 2018 mä lähdin vihdoin Suomesta. Ensin lautalla Tallinnaa ja siitä Via Balticaa pitkin Puolaa. Puolassa mä asuin 5 viikkoa metsässä hippien kanssa ja sekosin. Mä olin toteuttanut mun unelman ja hypännyt tuntemattomaan ja yhtäkkiä mä olin täysin uudessa ympäristössä, uusien ihmisten ja uuden elämän kanssa. Mun mieliala lähti nousemaan ja se nousi stratosfääriin ja jatko vaan nousuu. Lääketieteessä sitä tilaa kutsutaan nimellä mania. Mania on masennuksen
vastakohta, eli maailman paras fiilis. Ja se on osa bipolaari, eli kaksisuuntaista mielialahäiriötä, joka on osa mun elämää ja myös tätä kanavaa. Ja maniaa muuten seuraa aina masennus. Mutta Puolasta mä jatkoin maniapäissäni Berliiniin. Ja voi pojat. Suunniteltu 3 viikon pikavisiitti venähti yli puoleen vuoteen. Auto hajosi, mä masennuin, tapasin naisen, muutin sen kanssa yhteen asuun, lopetin videoiden tekemisen. Ja no, kai sitä voisi sanoa, että mä otin Berliinissä pienet talviunet ja latasin akkuja. Mutta talven jälkeen kevät koitti taas, mä sain auton kuntoon, aloin tekemään videoita ja jatkoin matkaa. Berliinistä mä menin Brysselin kautta Pariisiin ja sieltä vihdoin Ranskan länsirannikolle surffaamaan. Siellä Biarritzissa ja sen naapurikaupunki Angletissa vierähti taas puolisen vuotta. Päivisin mä kävin kielikursseilla, muun ajan koitin surffata parhaani mukaan ja masennuin taas ja lopetin videoiden tekemisen. Se uusi elämä, jonka mä olin rakentanut, tuntui jotenkin tyhjältä, oli vaikea hahmottaa tulevaisuutta ja olo oli päämäärätön. Ja sitten kesä loppui. Taittu syksyn kautta talveen ja mä tulin Ranskan alpeille, Val Thorenceen tai Val Thorenceen. Ja nyt täällä elämäntilanne on sikäli erilainen, että mulla on täällä ihan oikea työ. Työsopimus, kuukausipalkka ja mä oon osa tätä yhteisöä. Nimittäin nyt mä haluan korostaa, että säännölliset arkirutiinit ja se tunne siitä, että on osa jotain itseään suurempaa, niin on ihan valtavan tärkeää sekä mielenterveydellisesti että sielullisesti. Se on myös näitä isoja oivalluksia, mitä tämän matkan aikana on tullut. Ja no, siinä oikeastaan on ne tärkeimmät, mitä tähän asti on tapahtunut. Nyt varmasti osa ehkä ihmettelee, että mähän en oo asuntoautossa, vaan asunnossa. No, mulla kävi taas tuuri ja onnekkaiden sattumusten kautta mä nyt saan olla tässä vielä hetken ja joudun huomenna muuttamaan takas autoon. Tykkään tästä asunnosta. Mut hei, mikäli oot uusi kanavalla ja sulla on jotain kysyttävää, niin pistä kommenttiboksiin, mulla on ollut tapana vastaan melkein kaikkiin. Ja hei, mikä parasta, kaikki mitä on tähän asti tapahtunut tällä kanavalla, niin se on videolla. Tosin ne on kaikki englanniksi, mutta niissä on tekstit. Joten jos et osaa englantia, pelko pois, voit katsoa ihan hyvin. Ja moni on mulle sanonut, että vaikka mun aksentti on vahvahko, niin mun artikulaatio on silti tosi selkeätä, joten niistä videoista oppii hyvin englantia. Eli siitä vaan rohkeasti ahmimaa hyvää viihdettä pimeisiin talven iltoihin. Nyt jatkossa mä pyrin kuvaamaan teille mahdollisimman paljon lumilautailua ja sitä arkea, mitä alpeilla asumiseen liittyy, mutta tullaan myös puhumaan paljon tunteista. Se on osa tätä kanavaa, tulee aina olemaan. Siitä on tullut paljon hyvää palautetta. Mut joo, se lumilautailun kuvaaminen on oma haasteensa. Mä yhden muistikortin tykitin jo täyteen tällaista. Oli GoPron asetukset väärin. Mulla on jonkin verran jotain ihan hyvää matskua, mutta se on kaikki tosta kypärästä kuvattua ja semmoista nyt sitten ei jaksa kukaan katsoa montaa sekuntia kauempaa. Mutta mä otan nyt tavoitteeksi, että seuraavaan videoon mä saan teille oikein kunnolla lunta. Mut joo, Mikon seikkailut. Niin, nyt pitää taas vaihtaa kanavan nimikin ja ehkä miettiä jotain grafiikoita uusiksi. Mä en taas miettinyt tätäkään hirveän pitkään. Mä eilen päätin, että vaihdetaan kieltä. Nämä on jo monesti vähän spontaaneja nämä vedot. Se on osa tätä. Te tuutte varmaan tottua siihen. Mut hei, kerro kommenteissa, mitä mieltä oot kanavan uudesta linjasta ja paina tykkäystä, vaikka et olis oikeesti edes tykännyt. Ja mikäli oot uusi täällä, niin tilaa kanava. Uusi video tulee aina keskiviikkosi. Eli hei, nähdään keskiviikkona.
Wow, that was a proper session.